Kissa Iiris. Eräänä syksynä Kurki Eeliksen lennettyä lomalle etelään istui Iiris-kissa pääpainuksissa yksin mietteissään. Miksi minä en päässyt mukaan? Minua ei ymmärrä kukaan. Lentämään oppisin, kun joku opettaisi. Kurki Eelis minusta matkaseuraa saisi. Ja se yltyi itkemään niin, että viiksistäkin valui vettä. Iiris ikävöi kauheasti, hirveästi kaipasi. Joskus mietittyään tovin se sanoi, kiukuttaa niin kovin, että tuskin nahkoihini sovin. Kuinka kehtaakaan Eelis lennellä tuolla, ja minä saan yksin tassuja nuolla. Meni syksy ja satoi lunta. Sinä vuonna paljon niin, että kissalaaksossa ihmeteltiin. Iiris kiitti, kun lunta riitti. Rakensi lumesta linnan, ihanista ihanimman. Ja asui siinä aivan kuin oikea lumikissa prinsessa. Eräänä aamuna aikaisin postikello soi. Postipossu hymyillen uutisen ilmi toi. Postia Iirikselle Kaukaasiasta asti. Iiris otti kirjeen, aukaisi varovasti ja alkoi lukea. Hei Iiris, täällä lapset rakentavat hiekkalinnoja. Kaktuskukat kukkivat ja madot ovat maukkaita. Mutta minä kaipaan sinua. Eräänä iltana pyysin taivaan isältä, että antaisi kissalaaksoon sata paljon lunta niin, että sinä, Iiris, saisit rakentaa lumilinnan. Ihanista ihanimman. Hei hei, Iiris ystävä, nähdään keväällä, toivoo Eelis. Hetken hämmästeltyään sanoi kissa Iiris. Hii-hoo, kyllä nyt on hyvä fiilis. Ja se alkoi tanssia, tassut ihan hassuina, ja laulaa kiitoslaulua kissojen tavalla. Miu, mou. Kiitos lumesta, isä taivainen. Kiitos Eelis ystävästä. Kiitos tanssitassuistani. Kiitos elämästä.